potkun joulukalenterin pariin. Tässä videossa ratkaistaan ainainen kiista ja katsotaan, että kenen menopeli on oikeasti se parhain. Ja voittaa siis tän jäätävän pokaalin. Ekana esitellään kilpailijat. Ensimmäisenä katsotaan, kenen menopelusta kuuluu hienoin ääni. Juu, ensimmäisenä meillä on koulubussi. Run. Pieni pusahdus ja pröräys. 1 piste. Lava-auto. Voi helposti, mitä olit vaihtaa? Kiva röräys. 4 pistettä. Sitten Jarkon mobiili. Sinne meni rengas. 2 pistettä. Ihan ok vikinä ja 1 säälipiste renkaasta. Sitten Jampsonin sähkövatkain. No niin, joo, minäkö? Nolla pistettä, koska Jampson on nössö ja 1 lisäpiste opinnosta. Seuraavaksi Esan reaktori. Kiva pörinä ja keulimisesta lisäpiste. Ja sitten tekee 5. Ja seuraavaksi Gibsonin vuokrattu menopeli. Kiva piipitys. Gibsonille tulee 3 pistettä ja 1 miinus, koska se on Saijalta vuokrattu. Ai. Sitten Veetin Skiba. Yhtä hytty se eninää vaan. 1 piste. Ja viimeisenä Villen pyörää. Kiva kilinä. No, 4 pistettä. Seuraavaksi katsotaan, kenen auto on kallein. Voittajalle 3 lisäpistettä. Jarkon auto maksaa 20 tonnia. Ja Rikupussi maksaa 1000 euroa. Peten lava-auto maksaa 55 tonnia. Tosta olit vaihtaa. Voi. Ja tää Santtu-auto maksaa 15 tonnia. Ja tämmönen romullaja maksoi jo 15 tonnia. Wow. Ja T-sähkövempait maksaa joo, 20 tonnia. Ja Veetin Skiba maksoi noin 60. 60. Ja Villen BMX maksoi 300 euroa. Se oli Kirpputorilta, joten 1-0 pois. Eli 30. Mikä elikkä Peten auto voitti! Woo! Sinne menee 3 pistettä. Nyt pitää voittaa. Sitten viimeisen tehtävään, mistä saa jopa 5 lisäpistettä. Eli ensimmäinen este on tämmönen ihan perus teipin pala. Siitä pitää päästä ali, yli tai läpi. Seuraavaksi meillä on limaläjä. Tähän voi tarttua renkaat kiinni. Sitten karvainen kidutus. Kilpailijoiden pitää päästä läpi karvaisesta kidutuksesta. Sitten epätoivoa herättävä eläinlauma. Vai
Onko sittenkään? Seuraavaksi karsea kolari. Jos et kysy, että onko heillä kaikki hyvin tai vastaavaa, auto räjähtää. Sitten pikkulikkujen kakkukoila. Eli jos et osta kakkua, taikasauva lähettää signaalin tuonne meidän pataan ja se räjäyttää glitternauhan autoosi ja matka päättyy siihen. Ja sitten viimeisenä meillä on hulppea hyppyri ja sen jälkeen pokaalin luo. Ja jos kenties 2 kisaajaa päätyy tänne, niin aika ratkaisee. Jempson! Miten mä tästä oikein... Noniin. Näin. Ja rauhassa mennään. Ja limalön jää. Hui kauhea. Mitäs tää nyt on? Ja mikä lienee karvakidutus? Ai. Äkkylappu. Noin. Ja kisa hylätään akun loppumisen takia. Vetias gebaa. Mä päästän tältä. Frontside. Ei tästä nyt pääsi eteenpäin. Ai vitsi. Ja veti hylättyy. Ja Peti on päässyt liikkeelle. Evelina torjuttuja. Moro, mitä kimmaa? Jaa, meillä on tässä noin tunnin mittainen Eläinten siirto. Kisasta Tuli oikein tuplakolari. Ja Jarkko hyppää yli. Ja limalölläkään ei haittaa. Turrikamat ei myöskään. Näköjään ei eläimetkään. Sori mimmit, ehkä huomenna. No, tämä tarkoittaa sitä, että... Jarkon tie päättyi tähän. Noi sitten! Taisi jäädä Rikunkin tie tähän. Ja sieltä lähtee Jimpsän. Wow. Ja Jimpsen lähti radalta joten ulos pelistä. Ja sitten Ville ja Villen pyörää. Ja limalöllö ohitetaan. Yes, just näin. Ja ohi. No mikä homma? Joo, meillä on tässä just siirtymis tonne kesälaitumille, niin Jaha, no ei se auta muu kuin mennä tosta hyppäristä. Well! Onks kaikki hyvin? Juu on! Kiitos kysymästä. Sori tytsyt, nyt ei vaan ole aikaa. No, se tietää vain yhtä. No mitä vampattiin tää nyt on? Ois tässä nyt kakuvaa? Ja Ville ulos kisasta. Mikä muu nauha ei minua estä kuin punainen varoitusnauha. Sieltä lähtee Esa. Eilimatkaa haittaa. Perset nukkejutut tai mitä nää nyt onkaan, ei haittaa. Mikä se on homman nimi? Joo, meillä on tässä just tämmönen noin tunnin kestävä siirto. Jaha, mennään täältä vähän. Ja sitten kaasupohja. Onko teillä neidellä kaikki hyvin? Joo on, jatka vain.
Ui hitsi. Onko täällä kakkuja? Joo, 10 euroa. Nakakkaa tuo hääkakku tuolta. Kiitoksia, kiitoksia. Kaasu pohjaan! Ja meillä on voittaja! Oi että! Sä olit vika ja ainut, joka suoritti tän radan. Siinä on sun palkinto. Yes! Onko tälle porsaille oma? No, jos tuo myyt, niin varmasti saat jotakin. Minäpä vien tuolle Lyydia mummolle tämän sitten. Just näin. Hei vaan! Ja hyvää joulun odotusta.